Ehkä päivän paras, kun sanotaan, mikä on kylän hulluuttaa, mikä viisautta, niin tulomattelmia tietysti radio auki, että jos nyt on tuolla tieliikenteessä sattunut jotain, niin sitten tietää kiertää. Siellä oli sellainen kisakulma järjestettä, että kaljankellunnan joku mestaruuskilpailu, niin sitten joku soitti radio, että kuule, kun meidän kaljasta tykkään, niin eikö voisi järjestää siiderin kellunnan kisat. Se on niinku päivän paras, mitä meidän radiosta kuulin, ja minulle yksi hyvä ystävä soitti, että oliko sinulla radio auki, niin minä satuin varmaan kuulemaan just saman, minkä siihen. Että tällaista hauskaa huumoria täytyy olla, ja ikuisesti ne muistot, mitä olympialaisista on, uudet sellaiset, ne pysyy hyvänä mielessä ja näissä kisoissa en kyllä pysty hiihtämään Sarajevo haalari päällä, koska se taitaa olla Lahden urheilumuseossa. Mutta minun on 6. olympiakisoissa oleva Lillehammerin kisa-asu päällä ja yritän nyt hiihtää silleen, että en satuta itseäni, kun minullakin pitäisi kädet ja jalat olla suht hyvässä kunnossa ajatellen omaa työhommaa. No nyt kun on tuo retrosarja saatu tuossa onnellisesti loppuun ja meillä oli tuon Markun kanssa kova työ saada selville, kuka siinä oli paras ja vauhti oli sen verran kova ja monenlaisia ilmeitä oli, mutta kuitenkin voittajahan siinä sitten kuitenkin löytyi, eli perustein. Ja tuossa kun oli sitten vähän puheessa, että tuo Mari-Liisa oli niin ylivoimainen, ettei sopinut koko sarjaan, niin ajateltiin, että palkitaan tässä vähän eri tavalla ja haluamme muistaa sinua täällä käynnissä. Tässä on tämmöinen pieni pussi, jossa on erilaisia tuotteita. Ole hyvä ja kiitoksia paljon. Ja sitten on vielä. Suora